pikku kysymys tähän. Joo. Menisikö se metyloaatio vielä tuon lasten sukupolvien yli, siis neljänteen eteenpäin? Mä muistan lukereeni jostain, ettei siitä ole tietoa, että jatkuuko se vielä? Se voi tietysti, se luultavasti vaihtelee ominaisuudesta toiseen. Ja se varmasti jossakin tapauksessa pysyy pitempään, jossakin tapauksessa saattaa pyyhkiytyä aikaisemmin pois, eli siitä ei tiedä sen tarkemmin, mikä se yleinen kuvio on, mutta on selvää, että se voi vaihdella ominaisuudesta toiseen. Tämä on tietysti sen verran uusi asia, että nämä tutkimukset eivät välttämättä ennättäneet vielä kovin moneen sukupolveen, ettei ei tiedä, mutta se on erittäin mielenkiintoinen kysymys, ja sillä on niin kuin näiden piirteiden evoluution kannalta paljonkin merkitystä. Jos ajatellaan, että tapahtuu epigeneettinen muutos, joka on hyvin vakaa, periytyy sen muutoksen jälkeen vanhemmilta jälkeläisille, niin sitten se käyttäytyy niin kuin mikä tahansa geneettinen mutaatio. Tilastotieteellisesti me ei pystytä erottamaan, onko se epigeneettinen molekyyli vai geneettinen molekyyli, mikä siellä muuntelee. Mutta toi on isomman kuvan kannalta toi on erittäin mielenkiintoinen kysymys. Sitten toinen esimerkki, mikä näyttää välillä sotivan tällaista perusdarwinistista, ainakin darwinismin karikatyyriä vastaan, niin liittyy siihen, että mistä ominaisuudet tulee, mistä uudet ominaisuudet tulee ja mistä tulee sellaisia ominaisuuksia, jotka mahdollistaa uusiin ympäristöihin sopeutumisen. Jos ajatellaan hyönteisiä, joista on tässä siis erilaisia esimerkkejä, jos näitä katselee päältä päin, niin ei välttämättä tule mieleen, että nämä on toisilleen noin niin kuin koko eliökunnan mittakaavassa kuitenkin kohtuullisen läheistä sukua olevia eliöitä. Perhonen ja lantakuoriainen ei näytä kovin kauheasti samanlaisilta, mutta niiden pohjalla on kuitenkin yhteinen polveutumishistoria, ja ne ei ole toisistaan geneettisesti mitenkään valtavan erilaisia eliöitä. Sitten meillä on tietysti vielä tapauksia niin kuin muurahaispesät, joissa työläisten koko saattaa vaihdella, jolloin on kyse siitä, että geneettisesti täysin samankaltaiset eliöt, jotka vielä elää samassa ympäristössä, samassa pesässä, kehittyy täysin erilaisiksi. Mistä tämmöinen monimuotoisuus tulee? Vai mistä tulee uudet ominaisuudet, niin kuin esimerkiksi tällainen sarvi, mitä kovakuoriaiskoirat saattaa käyttää tai eräslajit käyttää taistelussa? Mistä tämä koko diversiteetti ja mistä nämä ominaisuudet tulee? Darwinin ajattelun mukaan muuntelu on asteittaista ja satunnaista. Ja tietysti genetiikan aikakaudella tiedetään, että mutaatiot on tämän muuntelun taustalla. Onko mutaatioiden vaikutukset eliöihin asteittaisia ja satunnaisia? Näin on ajateltu silloin, kun populaatiogenetiikan teoriaa on rakennettu. Mutta nyt kun on laboratoriotutkimuksia tehty esimerkiksi banaanikärpäsillä, niin on ihan selvä asia, että mutaatioiden vaikutukset ei aina ole asteittaisia tai hyvin pieniä tai satunnaisia. Mutaatio tietyssä säätelygeenissä saattaa aiheuttaa sen, että yksilölle kasvaa toinen siipipari paikkaan, jossa normaalikärpäsellä on vain tällaiset siiven eräänlaiset jäänteet. Toinen mutaatio voi aiheuttaa sen, että yksilölle kasvaa tuntosarvien sijaan jalat päähän. Kahden eri geenin mutaatio voi aiheuttaa sen, että yksilölle kasvaa jalkoja jalkkeisiin, jossa normaali yksilöllä jalkoja ei ole. Hyvin pienet, muutaman emäsparin muutokset genomissa voi aiheuttaa hyvin havaittavia muutoksia myös nisäkkäiden raajoissa, eli muuntelu ei välttämättä tapahdu pienin hyppäyksi. Ja mikä on hämmentävää tai oli yllättävää 90-luvun tutkimuksissa on se, että nämä palikat, jotka säätelee eliöiden tällaista perusrakennuspiirrosta tai pohjapiirrosta, niin ne on hyvin samanlaisia kautta koko eläinkunnan. Eli tässä on nyt värillä, värit näkyy vähän huonommin kuin tuossa näytöllä, mutta tässä on nisäkkään alkio ja kehittynyt kärpänen ja kärpäsen toukka. Samat värit, jotka täällä säätelee yksilön kehitystä eri kohdissa,
nähdään täällä, mitä ne samat geenit tekee kärpäsen kehitysbiologiassa. Eli luonnonvalinnalla on jossakin tapauksissa tiettyjä rakennuspalikoita, joiden muuntelu aiheuttaa siinä rakenteessa hyvin näkyviä muutoksia, järjestelee tavallaan olemassa olevia palikoita uusiin yhdistelmiin. Ne ei tuota satunnaisia muutoksia, jotka sinällään saattaisi olla haitallisia, vaan ne tuottaa mutaatiot näissä geeneissä tuottaa muutoksia, jotka on vähän parempia kuin satunnaiset, koska pelataan kokonaisilla geeniverkostoilla ja valmiilla palikoilla, eli tavallaan on moduleja, joita järjestellään ja joiden suhteita vähän muutellaan. Mistä tällainen modulaarinen rakenne tulee? Se kuulostaa hirveän kätevältä. Tällainen eliö varmaan pystyy sopeutumaan hyvin uusiin ympäristöihin, mutta miten luonnonvalinta on voinut tuottaa tällaisen modulaarisen rakenteen, jos luonnonvalinta ei ajattele, ei näe sitä, mitä tulevaisuudessa on edessä, niin luonnonvalinta ei sinällään varaudu mihinkään. Mistä tällainen modulaarisuus tulee? Näiden samankaltaisten geenien taustalla on yhden geenin kantamuodon monistuminen yksilöiden genomin sisällä. Eli tässä on selkärankasten sukupuusta poimittu tiettyjä lajeja. Eli siellä on ihminen, seeprakala, hailaji ja katsottu, että miten nämä tietyn geeniperheen jäsenet sijoittuu genomissa ja miten ne on monistunut evoluution aikana. Eli näiden geeniverkostojen säätelyn taustalla on samasta lähtökohdasta tulleet palikat. Mutta tätä geeniverkoston evoluutiota ei aja se, että se mahdollistaa tulevaisuuden monimuotoistumisen. Mikä sitä ajaa? Michael Lynch kirjoitti pari vuotta sitten erittäin mielenkiintoisen kirjan, valitettavasti myös erittäin teknisen ja vaikealukuisen kirjan, jossa käsiteltiin genomin piirteitä evoluutioteorian taustalta. Ja sen lisäksi, että tässä on valtavat määrät molekyylibiologista dataa käsitelty, niin tässä tehdään myös hyvin vahvasti, annetaan hyvin vahvasti ymmärtää se, että evoluutiobiologia, evoluutioteoria on paljon muutakin kuin luonnonvalinnan teoria, vaikka populaariversioissa evoluutiosta puhuttaessa yleensä puhutaan luonnonvalinnasta. Ja Michael Lynch lisäksi sanoi, että suurin osa biologeistakaan ei tiedä, että tämä biologikin puhuu hyvin helposti hyvin kevyin perustein sopeumasta ja luonnonvalinnasta. Vaikka on kyse siitä, että evoluutioteoria, nimenomaan populaatiogeneettisen ja matemaattisen teorian voima on siinä, että se pystyy myös erottelemaan sellaiset tapaukset, joissa luonnonvalinta ei toimi, tai voidaan olettaa, että luonnonvalinta toimii ehkä heikommin. Ja Mike Lynchin ajatus on se, että luonnonvalinnan rooli tässä genomin evoluutiossa on ollut hyvin, hyvin vähäinen. Eli luonnonvalinnan vastavoima on niin kuin tilastolliset, tai yksi niistä vastavoimista on tilastolliset satunnaiset prosessit. Eli eliöiden lisääntyminen ei ole mitenkään deterministista, vaan eliöiden lisääntymiseen vaikuttaa satunnaiset tekijät, eikä pelkästään näiden eliöiden perinnölliset tekijät. Noin niin kuin tilastollisten otannan lakien mukaan, niin mitä suurempi populaatio on, niin sitä pienempi on sattuman osuus, ja sen paremmin luonnonvalinta toimii, mutta pienissä populaatioissa lievästi haitalliset ominaisuudet, kuten esimerkiksi yksi monistunut geeni tai edelleen monistunut geeni, niin saattaa pienissä populaatioissa ne saattaa hyvinkin yleistyä, vaikka niistä ei ole mitään hyötyä, mutta suurissa populaatioissa valinta karsii, koska tällainen monistunut geeni on ylimääräinen metabolinen aineenvaihdunnallinen kustannus eliölle. Eli tämä tarkoittaa yksinkertaisesti sitä, että monisoluiset eliöt, jotka keskimäärin elää pienemmissä populaatioissa kuin esimerkiksi yksisoluiset eliöt tai bakteereista puhumattakaan, niin tällaiset monisoluiset eliöt, mitä isompi eliö yleensä sen pienempi populaatio, niin ne on alttiita lievästi haitallisten mutaatioiden kasautumiselle. Tällaiset lievästi haitalliset mutaatiot voi olla tämän genomin evoluution ja genomin tämän monimuotoisuuden mahdollistavan rakenteen taustalla, mutta luonnonvalinta ei ole niiden taustalla. Pystytään selittämään evoluutioteoreettisesti, mutta ei luonnonvalinta.